Tervehdys, se on Jussikalla täällä taas. Tänään meillä on taas vuorossa Jusu vittu kokkaa. Mä oon ihan snadisti vittu vihanen, koska okei, tietysti salebotit, ne ei oo toiminut varmaan 2 viikkoon. En tiedä mikä juttu, mä pistin sinne sähköpostiin ja mä kysyin, että ootteko vittu vammaisia vai miksei teidän vittu robotit kulje? Ja ne ei oo vastannut mitään. Mä oon silleen, mä tilaan Foodorasta niinkun hampparitarvikkeet. Tää on ihan fine, että niinku nää hampparit niinku riittää mulle sen aikaa, että noi salebotit salee rupee liikkumaan. Arvatkaa, toiko ne mulle vittu jauhelihaa? No vittu ei! Miten on mahdollista, että vittu kaupassa ei ole jauhelihaa? Miten se on mahdollista? Ootteko vittu ikinä mennyt kauppaan ja siellä ei ole vittu jauhelihaa? Mä oon ollut vittu 2 päivää syömättä, koska ulkona on pakkasta, salebotit ei liiku ja Foodora ei tuo mulle mun ruokia! Vittu rumat, vittu! Tule ulos sieltä, perkele. Se kiukuttelee, se saatanan paistinpannu, vittu huora. Noniin, lähetään nyt tästä. Lähetään käyntiin tästä. Lähetään käyntiin ranskalaisista. Meillä on raikkaita ja ravitsevia ekstra ranskalaisia. Vittu, että on kyllä scam, kun on tämmösiä ei-leikattuja papereita. Vittu, noi on perseestä. Onneksi nää on tämmösiä porvareiden valmiiksi leikattuja. Sieltä, kattokaa sitä. Oispa airfryer. Sä nää tänne näin. Joku soittaa kohta kytät, kun meitsi vaan vittu huutaa täällä. Siellä on hirtettynä nipsu siellä ylhäällä. 30 minne. Me tehdään se hampurilais niin kuin pihvitaikina. Tää on avattu väärältä puolelta tää vitun korppujauho ja nyt nää on kaikki vittu mun pöydällä ja lattialla. Tää on ihan vitu fresh. Tosi kiva menneisyyden Jusu, kun avasit sen vitun paketin väärältä puolelta. Onks sulla joku aivovamma? Meillä on kermaa täällä, kananmunia, meillä on korppujauhoa ja meillä on jauhelihaa. Sit mä tiedän, sinne tulee se yksi äijä sanon, että et sä tarvii hampurilaispihveihin kananmunia, kermaa tai korppujauhoa. Teet vaan pihvei siitä jauhelihasta. Joo, joo. Asia on, tää on faktuaalisesti totta. Mutta on myös faktuaalisesti totta, että mä en oo tekemäs noin. Mä oon aikuinen mies. Mä saan tehdä mun jauhelihapiivit just niin kuin mä haluun. Ja me jatketaan sitä tällä. Se niin kuin, että mulla on enemmän sitä paskaa, mistä tehdä niitä hampurilaispihvejä. Että joo, se on sit korppujauhoa eikä niin paljon lihaa, mutta sitä on enemmän. Ja lisäksi ne pysyy paremmin kasassa. Ja muutenkin kaikki tietää, että ruoka maistuu paremmalta, mitä enemmän sä pistät siihen ainesosiin. Täällä on tää meidän salaattikulho, ykä, edesmennyt ykäpasko. Tää oli viimeisiä asioita, mitä se teki, kun se eli. Oli se, että se tiputti shottilasin tähän ja tää meni tälleen paskaksi. Kiitos siitä ykälle. Se oli kyllä semmonen vittu, se kyllä tuhos paikkoja. Rakastin sitä lintua, mutta se oli kyllä vittu. Se hajotti ihan vitusti kaikkea, se piti ihan hirveätä ääntä. Rauha hänen sielulleen. Heitetään tänne nää meidän jauhelihat. Mulla ei oo mitään nyt reseptiä, mitä mä seuraan tästä tai mitään, että me vedetään nyt tällä Jusun joloskaalalla. Mitä vittua? Mulla ei oo ikinä ennen käynyt noin. Mitä vittua? Se meni siitä keskeltä kahtia. Mielenkiintoista, hyvin mielenkiintoista. Kun yleensä se menee niinku noi. En mä tiedä vittu, en mä tiedä. 2 kananmunaa. Kuulostaa mun mielestä ihan sopivalta. Tätä on enää 1/2 pulloa jäljellä, eli se on about desin. Mun mielestä se kuulostaa about oikeelta. Siis kattokaa mistä tää vittu reika on, se on tossa. Miten, mitä vittua mä itse oon tripannut, kun mä oon avannut tää. Koitan nyt sit tästä vittu kaataa. Mä sanoisin, että on 1/2 desi varmaan ihan hyvä. Tai ehkä siinä oli desi, en mä vittu kattonut. Käytin mittakuppia, mutta en kattonut. Sipuliakin olisiko ollut kyllä ihan vitun läppä pistää tonne. Mutta ehkä me pistetään niitä sit sinne Eiku vittu, eihän mulla varmaan oo sipulia. No joo, totta, sen takia me ei pistetty sitä sinne. No joo, nyt lähdetään tästä maustamaan tätä. Tääkin on tämmöstä vittu jolohommaa. Meillä on tää jauhelihamauste. Iso suositus, että ostatte tämmösen vitun ison tuubin jauhelihamaustetta. Multa yksi semmonen äijä, joka ei ollut ikinä laittanut mitään maustetta ruokaan, kysyi, että kestääks tää niinku kuukauden, että tää voi olla ihan vörtti. Et en mä sit tiedä, kuin vitusti se pistää jauhelihamaustetta sinne, mut mulla tää on kestänyt vittu jonkun vuoden. Tää on siis 600 grammaa jauhelihamaustetta. Outoa, et voi olla 25-vuotias mies, joka ei ymmärrä ollenkaan, että niinku
ollenkaan, ei ole mitään kuvaa paljonko mausteita jonnekin voisi mennä. Sitten meillä on, tässä lukee sipulijauhe, oikeasti siellä on valkosipulia. Se on pieni servaus. Sitten jonkun verran suolaa sinne. Tossa jauhelijamausteessa on jo pippuria, niin me pistetään tätä pippuria sitten vähän varoen, ettei käy huonosti. Pippuria meinaan. Mun mutsi pelkäs, kun mä olin pieni laittaa mitään mausteita ruokaan, niin mä oon ihan vitu herkkä. Mä en pysty oikeesti vittu kestään yhtään pippuria. Se on ihan vitun tulista. Mä oon se valkoinen äijä, joka ei kestä niitä mausteita siitä meemistä. Kyllä te tiedätte. Meillä on maasti just grillimaustetta. Tää on nyt testissä. Mä kelasin, että se voisi olla noiden ranskalaisten kanssa hyvä. Mä mietin siellä kaupassa, että eikö oikeesti ole mitään, kun on jauhelihamauste, niin eikö se ole ranskalaismaustetta. Et mulla on jotenkin semmonen niinku kuva mun päässä, että mä oon joskus ostanut ranskalaismaustetta. Siinä oli tyyli jotain sipulia ja valkosipulia ja just grillimaustetta ja tommosta, mutta en tiedä. Ehkä me etsin vaan trippaa. Ehkä grillimauste oli ranskan perunamauste. Näin. Mut joo, tosiaan suolalla, pippurilla ja jauhelihamaustella pääsee jo ihan vitun pitkälle. Nyt me sitten sekoitetaan tää vitun paska. Eihän meillä nämä olekaan kuin kurkkuu, tai kurkkuu, ei ees oo vittu kurkkuu. Meillä on vaan tomaattia ja salaattia nämä. Nämä meitsi on ostanut. Eikä mä ees tarvita kuin yksi tomaatti, kun mä oon tekemässä vaan muutama hamppari, mutta heitetään se sitten nyt, saatana. Vittu, mene rikki! Saatana! Näin pitäisi olla, tomaattiin pitäisi olla sellainen veitsi, missä on sellaisia ihmeen hampaita tai semmosia, mut ei mulla oo. Sitten me lähdetään tekemään tästä pihviä. Kaikki tietysti saa tehdä sen kokoisen pihvin kuin haluu. Mä teen tämmösen Jusun käsien kokoisen tästä näin. Tulee helvetin mahtava. Sitten me kaas pyöritellään sitä. Sitten läpsyttelette sitä niin kuin se olisi teidän tyttöystävä. Tuora! Tuora! Nyt tää on vittu lattialla ja kaikkialla, ei helvetti. Ja mä voin edes ottaa kameraa, tää on vittu ihan joka paikasta tää vittu jauheliha. No kyllä mä sen silti syön, kyllä mä sen silti syön. Tässä on taika, että siitä pitää tehdä mahdollisimman ohut ja niinku iso. Koska kun tää paistuu, niin se menee niinku kasaa. Niin, me tehdään siitä mahdollisimman leveä ja semmonen tasapaksunen. Tää ei oo mikään kauneuskilpailu, koska jos olis, niin meitsi häviäis. Vaikka onkin ihan vitun komea, mut mun hampparit ei oo. Pistetään se paistin pannulle. Joka ei ole vielä lämmin, selvästi. Tehdään tästä toinen. Nyt rupes ritiseen tuolla toi hampparipihvi. Nää tuoksuu aika hyvälle, täytyy sanoa. Vaikka itse sanonkin, mutta se on vaan ne mausteet. Mausteet on niinku se, mikä tekee ruuasta hyvää. Siinä on, mä jätän nää tänne näin. Tossa tulee nyt kaksi hampparia ranskalaisia, niin ne varmaan riittää tähän nälkään. Ja tää on oikeesti vittu hyvä. Monet varmaan pistäis tähän jonkun elmukelmun päälle tai jotain. Oiskohan mua, onkohan mä niin futuristinen mies? Mulla on folioo. Näin. Nythän me noudatetaan jonkin sorttisia hygieniastandardeja toisin kuin Jusun keittiössä yleensä. Heittää tähän jonkun tämmösen elmukelmun tai jotain, niin tästä voi sit vaan tehdä uuden pihvin sitten kun tulee nälkä. Ja se ei maistu siltä, että se on ollut jääkaapissa ja lämmitetty uudestaan mikrossa. Itse asiassa tää taikina vaan paranee, mitä pidempään se on täällä jääkaapissa. Tiettyyn pisteeseen asti, että jossain vaiheessa homehtuu, joo. Mutta tosi pitkään toi on ihan helvetin hyvää. Siinä ne nyt sitten tirisee, kuunnelkaas. Mä en tosiaan tiedä, jonkun 15 minuuttia kantaa olla siinä. Mä yleensä heitän vaan mutu tuntumalta, että milloin mä käännän ne, ja se on silloin ihan hyvä. Unboxaillaan tätä vähän. Tähän ei tarvi kans lisää rasvaa, kun tää jauheliha on jo niin rasvasta. Toi on mun mielestä ihan hyvän näköinen. Ne ranskalaiset ei kyllä ikävä kyllä ole vielä läheskään valmiita. Oho, toi ei ollut kyllä lähelläkään valmista. Mä halutaan näistä sämpylöistä rapeita. Miten me suoritetaan se? Mikä mandoliini näyttää? Meillä on täällä... Tarkenna nyt. Meillä on pirkka hampurilaissämpylä. Mulla on siinä tarkennus johonkin aivan muuhun. Ei ollut, nyt ei ollut kameran syy. Toi oli operaattorin autismi, kun mä en tainnut katsoa, mitä se näyttö sanoo. Sinne oli asetettu zoomi tähän vitun paistinpannulle. Niin kuin loogisesti voisi olettaa, että mä haluan kuvata tätä. Sä voit joko pistää nää uuniin, tai mitä mä tykkään tehdä on, että kun mä paistan noit pihvejä, niin tuleekohan nää yhdessä palasessa.
tulee. Ja mä pistän ne tälleen näin tähän vähäksi aikaa. Tässä pitää varoa, että ne ei pala. Ne meinaa kuumenee aika nopeasti, mutta tossa kivasti rapeeksi ton sisäpinna. Nyt mä voisin kertoa teille sillä välin, kun nää paistuu muutaman tarinan. Me oltiin eräänä päivänä yläasteella, meillä oli köksän tunti. Me tehtiin hampurilaisia siellä. Ja me saatiin semmosia pihvejä, tai siis pihvejä kuin sämpylöitä, mitkä haisi aivan etikalle. Nää haisi aivan etikalle ja sit nää mureni käsiin. Jokainen ihminen oli kipeä seuraavana päivänä. Me saatiin ruokamyrkytys niistä vitun sämpylöistä. Mä en tiedä, miten ne voi haista ees etikalle. Mitä sille käy niin kun, että se haisee ihan etikalle. Meitsi bossina kuitenkin söi ne. Ja sitten itse asiassa sama opettaja, se ei oikeesti ollut ees köksän opettaja, se oli vaan joku random opettaja, niin se teki meidän kanssa takopellin ja vittu siitä tuli kaikki kipeäksi, hyi helvetti. En oo sen jälkeen syönyt takopeltiä, se oli eka kerta ja tulee olemaan viimeinen. Mulla jäi legit traumat siihen. Mä en pysty vittu syömään sitä enää, kun siitä tuli niin paha olo. Mutta me kuitenkin venaillaan näitä pihvejä ja tälleen. Se jo, monet vetäis sen vielä vähän ruskeammaksi, mutta mun mielestä se on hyvä näin. Että se vähän tolleen kovettuu tosta. Ja mä tykkään just silleen, että siirtää noit pihvejä ja sit pistää nää niiden rasvaan. Koska miten rasvasempaa ruokaa, sitä parempaa se on. Hänkin on tolleen pikkusen kypsynyt. Sit me heitetään, kattokaa näitä tästä. Flipataan burger. Sehän on toiselle sama. Näistä tulee aika vitun läskejä piivejä, mutta mä en oo syönyt moneen vuorokauteen, niin ei sillä kai mitään merkitystä. Vitun pakkane ja vitun foodora. Eilenkin mä olin silleen, meeks mä kauppaan vai meeks mä nukkuu? Menin nukkumaan. Se oli ihan hyvä valinta, mä en kadu sitä. No niin, nyt nää on vähän enemmän silleen, miten joku muu saattaisi tehdä nää sämpylät. Ite on vähän enemmän semmonen löysän sämpylän mies, mutta kyllä toi vähän palanukkit toimii. Mä lähden valittamaan tästä. Jos teillä on jotain tämmöstä lihaa, te otatte kaikista paksuimman kohdan siitä, halkasette sen ja jos se on siitä kaikista paksuimmasta kohdasta kypsä, niin kyllä se on kaikkialta muualtakin. Kuten näette, jos mä otetaan tää tästä. Se on mun mielestä ainakin ihan finitto. Lähdetään kasaamaan niitä hampurilaisia. Ranskalaisia valitettavasti joutuu venaan. Perunat on vähän semmosia, että niitä joutuu aina odottelee. Se ei kukaan ole keksinyt semmoista, tiettekö te, niinku perunakeitintä, missä tyyliin se peruna pistetään sen keppiin. Ja siis se keppi puskee jotain kuumaa vettä sen perunan sisälle, niin se lämpiäisi nopeammin. Niinku oishan tää parempi, jos tässä olisi pekonia ja kananmunaa ja sipulia ja... Mutta ei ole. Ei ole. Mennään näillä, mitä on tarjolla. Pitäis käydä ketsuppiakin nämä ostaa lisää, kun se alkaa piereskelee. Me heitetään tänne, noin. Mä olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että seuraavaksi tähän tulee vähän lisää sossia. Se vähän lisää ketsuppia. Satana. Joo, no on kyllä, tää on ihan vittu finiitto. Vitun paska. Pistetään tänne nää täytteet. Tässä kannattaa pistää salaatilehti eka. Tässä on vähän kasviksiakin, niin en välttämättä kuole 30-vuotiaana sydänkohtaukseen. Todennäköisesti joo. Tai en oo todennäköisemmin keuhkosyöpää, mutta se ei meitä hidasta. Ei oo kukaan Aaltonen elänyt pitkään. Ei oo kukaan. Ei oo. Joo, ai niin ne vittu ranskalaiset, ennen kuin me unohdetaan. Ai niin, mulla ei vittu ranskalaistenkaan enää ketsuppia. En ota heidän palaa, ne oli muutenkin jo vähän liian pitkään täällä. Mut musta tuntuu, et ei ne oo vieläkään ihan finiitto. Ja kyllä ne ois voinut olla vielä. Mä nyt otan nää pois, mut kyllähän ne ois voinut olla vielä. Sitten me heitetään tänne. Mä oon niin pervo äijä, että mä heitän näihinkin jauhelihamaustetta. Sit en pistä erikseen noihin pippuria, koska tässä on. Ja mun mielestä ranskalaisissa ei tarvi olla ihan hirveästi pippuria. Voitte olla eri mieltä, mutta mua ei kiinnosta. Sinne niin. Tätä ei ihan hirveästi. Sitten heitetään sinne sitä suolaa. Sitä saa olla ihan hyvin, ne on ranskalaisia kuitenkin. Sitten heitetään tätä grillimaustetta. Sitäkin saa olla ihan hyvin. Sitä on niin vaikea avaa tänään, saatana. Näin. Ai että, nops.
Seitetään vielä tätä valkosipulia. Ja vieläkin siinä lukee sipuli, mutta se on valkosipuli ja silti. Se on tästä pussista. Mutta mun mielestä on helpompaa kaataa tommosesta objektista, mikä on tehty siihen, että sitä kaadetaan. Mieluummin kuin tommosesta vitun pussista. Vittu mä vihaan noita pusseja. Älkää, siis jos teillä on rahaa, tai varsinkin jos teillä ei ole rahaa, niin älkää ikinä ostako noita pikkupusseja, ostakaa näitä isoja mausteita, mut mulla nyt on grillimauste, tommonen pieni. Tää on nyt testi, onko se hyvää vai eikö oo. Kun tuolla on noin jauhelihat, ne häiritsee mua. Mä kyllä siivoon ne nopee. Ja ei tungeta rättiä sinne ranskalaisiin, vaikka se lähellä kävikin. Se ei oo kovin fresh. Vähän sekoitellaan tästä. Sitten, koska meillä ei oo ketsuppia, niin laitetaan ranskalaisen dipiksi hampurilaiskastiketta. Se soveltuu siihen oivasti. Äärimmäisen oivasti, ei mitään ongelmaa. Siinä. Ei ole mikään ravintola-annos, ei tällä mitään Michelin tähtiä voiteta, mutta kyllä sillä nälkä lähtee ja pilluakin varmaan saisi. Täällä nyt on, tää mun keittiön pöytä on likainen, mutta eihän sitä ole vittu mitään järkeä ruveta siivoon ennen kuin kokkaa. Vaan juurikin nyt tän jälkeen se siivotaan sit kun mä oon syönyt. Siinä on. Nom nom, maistuisi varmaan sullekin. Huhhuh. Mennään maistelee. No niin, siinä ne taas. Siinä ne olisi. Lähdetään tästä ensimmäisenä testaamaan näitä ranskalaisia. Ihan jees. Vieläkin olisi voinut olla uunissa pidempään. Se ei ollut rapea, se oli löysä, mutta ehkä mä pistän noin loput ranskalaiset vielä pidemmäksi aikaa uunia. Tää on tää hamppari. On muuta. On saatana, on. On. On, nyt voin sanoa, että on ja on. Nyt on sitten 5/5, kyllä on. Kyllä noi hampurilaiset on ehdottomasti 5/5. Tietty, jos niissä olisi enemmän mausteita, ne olisi parempia. Siellä voisi olla juustoa, sipulia, pekonia, kananmunaa. Siis vaikka ja mitä. Niin kuin suolakurkkuja myös. Et tietysti se olisi aina parempaa, jos ne olis siellä, mut ne on ihan hyviä basic-hamppareita. Ei meitsillä muuta. Tykkää jos tykkäsit, tilaa jos tilatututtaa. Koitetaan saada 100K. Se oli Jussikalle täällä taas. Kiitos ja moi.